No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa totuus, että Siva on taas täällä luonnossa ja mä ajattelin, että mä vedän teille pari spiikkiä. Mulla on muutamia aiheita tässä, joista mä haluan puhua teille. Sekatkaa sitä tätä valoa tässä. No niin, eli se ensimmäinen aihe, joka mulla on tässä, on ajallaan oleminen. Te tiedätte, että nykyyhteiskunnassa ja monenlaisissa tämmöisissä ihmisten välisissä suhteissa arvostetaan hirveästi sitä, että ollaan ajallaan oikeassa paikassa. Mutta mä haluan sanoa teille sen, että jos te olette ajallaan, niin se ei tarkoita välttämättä sitä, että te olette just oikeassa paikassa ajallaan. Eli seuraava aihe, jonka mä oon kirjoittanut tänne, niin on tämmönen kuin hyvännäköiset tiimipelaajat vastaan rumat yksinolijat tai lonerit. Mä rupesin miettimään, kun Amerikan kielessä näissä college-piireissä on tämmönen termi kuin jock. Ja jock meinaa sitä, että no jock, nää ihmiset, niin ne on yleensä semmosia, jotka pelaa just jotain jenkkifutista jossain joukkoessa tai sit jotain muuta urheilulajia harrastaa niinku siinä college-ympäristössä, esim. Koripalloa. Ja näillä on yleensä kaikkein eniten niitä naisia. Ja se johtuu siitä, että mä rupesin miettimään, että minkä takia. Ja mä rupesin miettimään, että no ne on luultavasti paremman näköisiä kuin nää loneri-nörtit. Mutta sen lisäksi siinä on semmoinen perustavanlaatuinen juttu, että ne on oikeaan aikaan harjoituksissa. Tämä antaa jo vähän niin kuin semmoisen signaalin näille kaikille leideille, että nämä nyt on oikeaan aikaan paikalla niin sanotusti. Ja on silleen luotettavia tyyppejä. Ja toisin sanoen ne olisi myös hyviä niin kuin käytännössä tekemään jotain duunia jollekin pomolle, koska ne osaa olla oikeaan aikaan oikeassa paikassa ja ne osaa tehdä niiden homman, mikä niille annetaan. No okei, eli seuraava aihe on myös tietynlainen segue, mutta me mennään syvemmälle tähän aiheeseen ja kokonaan siihen, että mikä oikeastaan on tavoiteltavaa arvosta ihmiselämässä. Ja mä kerron teille tämmöisen jutun, joka liittyy taiteeseen, joka on se, että jos te olisitte kuolleita, ja jos kaikki olisi kuolleita, niin asiat, joilla on jokin käyttötarkoitus, olisi yhtä hyödyttömiä kuin asiat, joilla ei ole mitään käyttötarkoitusta. Et esimerkiksi jotkut maalaukset, niin niillä ei ole silleen käyttötarkoitusta. Sama juttu on koriste-esineiden kanssa. Mutta sit sä voit ajatella myös tälleen, että se mikä luo käyttötarkoituksen on se, että me ollaan elossa. Ymmärrätkö? Se, että me ollaan elossa. Joten jos sä näet jonkun asian, esimerkiksi vaikka tämän kameran tässä, mulla on tälle käyttötarkoitus, mutta jos täällä ei olisi yhtään ihmistä, niin tää kamera olisi ihan yhtä hyödytön kuin tää puku, kuin joku taideteos, kuin joku auto. No niin, eli nyt kävi silleen, että mä olin tuolla ulkona mettässä ja mä olin vetämässä siellä spiikkiä ja sitten rupesi satamaan ja piti kiirevilkkaa sitten lähteä sisälle, ettei nyt puku ja kamera kastu. Elikkä sitten viimeinen spiikki, jonka mä haluan antaa teille tässä videossa, niin on sellainen, joka liittyy tykkäämiseen. Ja tää on semmonen pieni tarina käytännössä tämmöisestä miehestä tai ehkä naisestakin, joka elää tämmöisellä tietyllä mantralla sen elämää, että kukaan ei tykkää musta pitkään. Kukaan nainen ei tykkää musta pitkään, jos mä olen mies. Tai kukaan mies ei tykkää musta pitkään, jos mä olen nainen. Ja mä haluan kertoa teille tämmöisen jutun tästä, että näin voi käydä. Mutta se on myös semmoinen tietynlainen juttu, joka myös niinku reflektoituu takaisin sulle itsellesi. Että jos sä olet itse tämmöinen niinku persoonallisuus, joka niinku ei tykkää ihmisistä kovin pitkään, niin voi olla, että se niinku peilautuu sulle myös niinku tilanteessa uudestaan ja uudestaan.